Tervetuloa kaikille nettiradion kuuntelijoille ja tänä keväisenä huhtikuun iltana ja kansainvälisenä opaskoirapäivänä. Tämä on opaskoirayhdistyksen nettiradiolähetys ja paikalla täällä on Raisa Tikleen, eli minä. Sitten meillä on täällä Sari Karjalainen, Vetomars-lehden toimittaja ja pitkäaikainen opaskoiran käyttäjä. Terve vaan kaikille. Joo. Ja sitten on vielä meillä, missä järjestyksessä? Mä en oikein esittelisi, että olisi kaikkein fiinen järjestys. Sari Karjalainen tosiaan mun tukenani ja apunani tässä. Ja sitten meillä on tekniikkaa hoitaa Markku Möttönen. Ja sitten tähtenä meillä on täällä Helsingin yliopistollisen eläinsairaalan fysioterapeutti Kirsti Lind. Hyvää iltaa kaikille ja oikein hyvää kansainvälistä opaskoirapäivää ja kansallista koirien päivää. No niin. Hyvä. Ja teemana meillä olisi työkoirien, eli tässä tapauksessa opaskoirien työkunnon ja kunnon ylläpitäminen. Eli mitä me voitaisiin itse koiran käyttäjänä, miten me voidaan itse tukea esimerkiksi meidän koiriemme työssä jaksamista, työkuntoa, mitä lisätreeniä koira voisi saada tai mikä on hyvää koiralle, mikä on huonoa koiralle. Tällaisilla teemoilla. Ja mistä tunnistaa, että koira voi hyvin ja näin edelleen. Näin. Mistä itse tunnistaa. Kyllä. Niin tämmöisillä teemoilla ajateltiin lähteä liikkeelle, koska vaikka nämä on lääkinnällisen kuntoutuksen apuvälineitä nämä meidän koirat, joita totta kai pitää mainita paikallaan. Meillä on kaksin kappaleen, eli Sarin Dumle ja mun oma keltsikoirani. Niin, et vaikka ne on lääkinnällisen kuntoutuksen apuvälineitä, niin onhan ne paljon enemmän. Ne on meidän liikkumisen apuvälineitä, ne on meidän kavereita, joten meille on tärkeää se, että ne on hyvässä kunnossa ja että ne jaksaa tehdä töitä ja että ne haluaa tehdä töitä. Mutta esittelisitkö sä, Kirsti, vähän ensin vaikka itseäsi ja työtäsi? Kertoisitko vähän miten? Ja vähän sekin, että miten oot opaskoiriin ehkä törmännyt työssäsi? Joo, mä oon ollut 6 vuotta yliopistollisessa eläinsairaalassa päätoimisesti. Tai teen siellä ammatin harjoittajana, mutta päivittäin eläinfysioterapian hommia. Mulla on sellainen pitkän linjan fysioterapiakokemus, että mä oon valmistunut 91 ihmispuolelta. Harjoittelin 16 vuotta isossa sairaalassa ensin, perustin sitten oman yhden naisen yrityksen Tuusulaan. Ja telkkarista ihan sattumalta näin, että on olemassa myös eläinfysioterapiaa. Ja sattui vielä olemaan kollega, joka tuli vasta valmistuneena meille sijaiseksi ja toimin hänen tuutorina ja siltä istumalta sitten googlaamaan, miten eläinfysioterapeutiksi kouluttaudutaan ja sillä tiellä ollaan. Tuossa, no 4 vuotta sitten tein 2 vuotta siinä sekä ihmispuolen että sitten näiden eläinten kanssa ja sitten siirryin kokonaan touhuamaan eläinten kanssa. Ja puhut eläimistä, eli onko muitakin asiakkaita kuin koiria? Joo, suurin ryhmä on koirat, mutta sitten käy jonkun verran kissoja. Et me vastaan siitä pieneläinsairaalan puolesta, että kun yliopistollahan on sitten hevoset ja tuotantoeläimet, mutta on mulla ollut vuohia, alpakkaja, jättikaneja muutaman kappaleen. Mutta koirat on se suurin ryhmä. Miniatyyrihevonenkin mä muistan, että sä mainitsit. Joo, oli yksi miniatyyrihevonen myöskin. Tekisi mieli melkein kysyä, että kumpi oli isompi, jättikani vai minihevonen, mutta ehkä me kuitenkin arvotaan vastaus. Ja jos suhteessa mietitään, niin kyllä se kani oli ehkä isompi kuin se hevonen. Niin, aivan. Koska täysikokoinen hevonen painoi 77 kiloa. Mutta kyllähän joku bernhardilainenkin jopa. Onko sulla ollut tämmöisiä isoja koiria? On. Ei. 70 kiloa koiralle ei ole kummonenkaan juttu, jotain mastiffeja, erityyppisiä mastiffeja. No, Tanskan dogit painaa jo sen liki 70 kiloa. Et kyllä ne ihan varsankoosta menee. Kerrotko vielä vähän, miten sä oot näihin opaskoiriin tullut tutuksi niiden kanssa? No, opaskoiria mulla käy fysioterapiassa yleensä silloin, kun niillä on joku ongelma.
Kuinka ne on meille päätynyt, niin kollegani Heli Hyytiäinen on tehnyt Vantaan koulun kanssa jonkun verran yhteistyötä ja ilmeisesti jotain koulutus- tai sitä koiran hyvinvointi- kautta koulutussuunnitelmaa ja sitä kautta sitten on päätynyt meille, että meillä käy muitakin työkoiria, että ollaan yritetty vähän profiloitua siihen suuntaan myöskin, niin lähinnä ne on silloin, kun on joku terveysongelma koiralle. Osaatko sä arvioida suunnilleen, että vuodessa montako opaskoiraa sulla esimerkiksi käy hoidota? Onko sulla kuukausittain opaskoiria siellä asiakkaina vai? No ei ole varmaan ihan kuukausittain, tai siis ei ole semmoista säännöllistä, että joka kuukausi tulee. Oikeastaan vähän sama kuin kaikessa, että niin saattaa tulla aina ryppäinä. Sitten voi olla taas tauko, että ei kenelläkään mene huonosti. Ja sitten saattaa taas tulla sellaisen vähän semmoinen buumina. Jos hypätään heti sitten aiheeseen, vai mitä ajattelit, Sari? Että... Joo, näinhän on suurin osa näitä lapukoita opaskoirista. Ja sitten on seffereitä vähän ja näitä kultsuja, lapukan risteymiä ja tämmöisiä. Niin mennään suoraan näihin työkoiriin, että osaisitko sanoa, mikä on ehkä yleisin, voiko näin sanoa, ongelma tai semmoinen. Mitä on ne tyypilliset vaivat, mitä sun asiakkailla ainakin työkoirista on ja opaskoirista? No nimenomaan opaskoirista, kun puhutaan, niin ne, jotka mulle on sitten päätynyt, niin niillä on ollut esimerkiksi lähtöongelma saattaa olla, tai oirekuva, että koira ei opasta. Veto puuttuu. Ja suurimmalla osalla on oireilu yleensä sen opastuspuolen ulkoeturaajassa. Olkapään seudussa. Että jos se on vasemmassa kädessä, niin pidetään niin vasemmanpuoleinen eturaaja silloin. Eli koirasta... sisäpuoli. Eli vasemmalla puolella opastajat, niin niillä on aika usein se oikea olkapää ja toisinpäin. Tai olan seutu. Sitten on tietysti ihan selkärangassa jäykkyyttä, sitä kautta lihaskireyttä. Ja sitten vähän riippuu tietysti, kun koiralla tulee jo ikää ja silloin työikää, niin siellä saattaa olla sit ihan sitä luusillottumaa, spondyloosia alkanut kehittymään, että oireilee sit sen puolesta. Mutta ehkä ne etujalat on se semmoinen suurin ryhmä kuitenkin. Pystyykö tämä spondyloosia muuten? Mullakin yhdellä koiralla, tämä on jo viides koira, mikä mulla täällä makkoo, niin yhdellä koiralla oli spondyloosia vähän sen, niin pystyykö siihen mitenkään ennaltaehkäisemään tai mitenkään niin kuin vaikuttaa, että se ei tulisi vai mistä se tulee se? Ei sitä kun ei oikein tiedä, se on vähän niin kuin nivenrikko, että miksi se kehittyy. Tietysti perintötekijät on olemassa, mutta se, että kenelle kehittyy ja kuinka nopeasti, niin sitä ei ihan tarkkaan tiedetä kuitenkaan. Että tietty se koiran semmoinen monipuolinen liikunta niin se rangan liikkuvuuden yllä pysyminen, niin jonkun verran voi jo ennaltaehkäistä. Tai ainakin siirtää sen spondyloosin syntymistä, mutta kyllä se tänä päivänä on varsinkin ikääntyneillä koirilla aika yleinen. Siinä vaiheessa, kun koirat tai opaskoirat tulee sun asiakkaiksi, niin onko sieltä sitten jo mahdollisesti karsittu tämmöiset esimerkiksi niin kuin luusto- tai tukirankaperäiset ongelmat, että onko ne pääasiassa sitten semmoisia pehmytkudosongelmia, mitä sun asiakaskoirillas on jo? Tai niin kuin on todettu, että onko sieltä niin kuin esimerkiksi kuvattu sit jo raajoja vai tuleeko ne sulle siinä vaiheessa, kun niin kuin lähdetään tutkimaan, että mitä täällä voisi olla. Että teetkö sä enemmän ehkä niin kuin tutkit koiria vai sitten onko se enemmän sitä hoitopuolta? Joo, tekisi mieltä vastata tuohon sekä että. Joo, totta kai se on sekä että, mutta tavallaan. Mulla tulee koirat sillä lailla, että ne on käynyt ainakin niinku semmoisen perustsekkauksen peruseläinlääkärillä. Joitakin on kuvattu, joitakin ei ole kuvattu.
ne saattaa tulla niin kuin hakemaan arvion multa, että mitä mieltä on. Ja sitten me aika useasti lähdet, jos me löydän aristuksen niveltasolla esimerkiksi, niin, tai me näen, että koira ontuu, niin me lähdetään sen aina ortopedille. Joo. Ja sitten sitä kautta myöskin niin kuin pistän lausunnon perään. Myöhän ei tehdä, fysioterapeutit ei saa tehdä diagnooseja, että me voidaan kokemuksen mukaan arvella. Mm-hmm. Mutta lähetän siihen niin kuin perään, lausunnon perään vielä niin kuin oman ehdotuksen ja perustelut, että miksi arvelen, että onko nivel perästä. Ja että sitten jos musta tuntuu, että se on vaan sitten tämmöistä niin kuin lihaksiston toispuoleisuutta tai lihaskireyttä, niin sitten aloitetaan terapiat. Ja sitten koirat, niin kun ne käy kurvaamassa ortopedin luona ja sitten ne tulee mulle sitten niin kun varsinaiseen terapiaan. Et mie teen sekä sen fysioterapian tärkein tehtävä oikeastaan on tehdä se alkukartoitus ja se semmoinen hyvin tarkka tutkimus, että ihan niin kuin päästä varpaisiin ja kirsusta hännän kärkeä asti käydään koiran läpi. Ja sitä mä teen oikeastaan joka kerta, kun koira tulee, että arvioin sen tilanteen. Millaisia sitten terapioita tai hoitomuotoja sä käytät koirille? No, meillähän on hirvittävän laajat mahdollisuudet. Meillä on vesimatto. Mm-hmm. Juoksumatto, jonka päällä on vettä tai joku tämmöinen vai? Niin, tai no, me käytetään kävelyä, kun ne on, niin, no, meidän asiakkaat on kuntoutujia, niin me hyvin harvoin niitä juoksutetaan. Joo, mutta siis juoksumatto, joka on vesitankissa. Joo. Tai se on ensin se on siinä veden pinnalla ja koira menee siihen matolle seisomaan ja sitten ruvetaan laskemaan se matto sinne veteen halutulle syvyydelle. Ja. Sitä käytetään hyvinkin paljon kaikissa mahdollisissa syissä. Ja. On nivelrikko, on leikkauksen jälkeistä kuntoutumista, on niin kuin oikeanlaista lihasroolitusten hakemista ja tämmöistä. No sitten ihan niin kuin kädentaidot, rangan käsittelyt, nikamien nivelten käsittelyt, hieronnat. Hoitolaitteista meillä on semmoinen hyvin tehokas laaser, mitä me käytän aika paljon esimerkiksi lihasvammoissa. Ja. Sitten me annan akupunktio myöskin niin kuin tuki- ja liikuntaelin ongelmiin. Ja. Et sit jos on jotain epilepsiaa tai jotain tällaista, niin niitä sitten neulottelee, että ne on eläinlääkärin heiniä, mutta nämä tukirangan ja lihaksiston ongelmiin, niin esimerkiksi kipu on yksi sellainen, mitä akupunktiolla voi hoitaa. Niin sanoitko sä, että epilepsia on vähän niin kuin kontraindikaatio, siis niin kuin estää akupunktion käytön? Ei. Epilepsiaa hoidetaan akupunktiolla myöskin, mutta joskus akupunktio voi myös aktivoida sitä epilepsiaa, ja siihen meillä fysioterapeuteilla ei riitä niin kuin koulutus. Meidät on koulutettu vaan näihin tukiranka-ongelmiin, ja me en halua niin kuin kantaa vastuuta siitä että me saatan saada epileptikolle aikaiseksi kohtauksen. Niin, että lääkäri sitten. Joo, eläinlääkärit vastuun. Joo, koska se on, heillä on myöskin koulutus sit siihen, että... Niin, ja sitten heillä on myöskin mahdollisesti käytettävissään sitten laukaisevia lääkeaineita, jos niin kuin tavallaan... Tämä on sinänsä minusta kiinnostava kysymys, koska mun koirallani on epilepsia. Joka onneksi nyt on pysynyt nätissä hoitotasapainossa tässä aika hyvänkin aikaa. Semmoisen kysymyksen voisin tässä lonkalta heittää, että mistä me tiedetään, että koiralla on kipuja? No. Paitsi, että jos se ontuu, sehän voi ontua mielenosoituksellisestikin. Ei koirilla ei ole kykyä siihen. Eikö? Ei koirat ei teeskentele. Siis, niin, mutta silleen, että mä oon kuullut ainakin jostain koirasta, joka ontuu, jos sitä ei... Siis onko sillä aina kipua silloin, kun se ontuu? Ei välttämättä. Aika usein ontuminen on kivusta johtuvaa. Se voi olla myös lihasheikkoudesta johtuvaa tai nivelen esimerkiksi
jos ajatellaan lapukalla, jolla on kyynärnivelet, semmoinen niin kuin heikko lenkki, ja nivelen liike on rajoittunut, niin se voi se ontuminen olla tämmöistä mekaanista ontumista siitä johtuen. Mm. Mutta toki se, jos huomaat, että koira ontuu, niin kyllä se pitäisi olla tutkia, että miksi. Et yleensä se, joku vika siinä on. Hyvä, kun panit stopin tuolle. Eihän koira osoita mieltään todellakaan. Joo, siis, niin. Kyllä se reaktio niin kuin jostakin on silloin. Joo. Sehän se just on monta kertaa kuulee just tuolla hevospuolellakin, mikä mullekin on tuttu, että just sitä, että ne vaan huijaa tai ne osoittaa mieltään tai että ne suunnittelee ne aina tuossa, mutta että eläimet ei oikein tämänhetkisen tiedon mukaan oikein kykene sellaiseen ajatteluun. Se on niin kuin erityyppistä eläinten ajattelua. Ja pakkasellahan ne ontuu tietysti, kun niitä palelee. Niin, jos ne niin kuin reagoi jotenkin tai ontuu tai joku käytös, niin jos ei se ole suoranaisesti kivun syytä, niin se voi olla esimerkiksi, että se on vaikka opittu malli, että kun niin tämä valjas on satuttanut minua aikaisemmin, niin sitten se laukaisee, saattaa laukaista jotain toissijaista toimintaa tai muuta, että ne menee niin kuin mun käsittääkseni näin eläimillä, että ne ei ole niin kuin me ihmiset, että mä en nyt halua pedata petiä, voi ei, mulla on kauhean päänsärky, että se on ihmisten etuoikeus. Joo, ja siinä, no tämä menee nyt sitten ehkä enemmän tuonne käytöspuolelle, johon ei ehkä uppouduta sitten sen enempää, mutta yleensä niin jostain tuollaisesta epämiellyttävästä asiasta tulee välttely tai joku sijaistoiminto. Mutta mistä me voitaisiin tietää, millaisessa asennossa koira esimerkiksi nukkuu, jos sitä silloin kipua, tai miten se sillä lailla tavallaan käytöstä, että miten se niin kuin toimii, jos silloin kipua? Että Se on hirveän yksilöllistä ne käytösmallit. Usein koiran käytös muuttuu. Seurallisesta lähellä olevasta koirasta saattaa tulla vetäytyvä. Siitä voi tulla aggressiivinen. Ei sillä lailla, että se nyt hyökkää kaikkien päälle, mutta esimerkiksi vahingosta tölväsee ja koiraa sattuu, niin se on aika semmoinen refleksinomainen, että ärähtää, saattaa kenties jopa vaikka tarttua hampailla. Jatkuva semmoinen levoton paikan vaihtaminen, että asettuu levolle, ei ole hyvä vaihtaa paikkaa. Tai sitten se, että koira ei ole kuuma ja se ei ole fyysisesti rasittunut ja se vaan läähättelee. Joo. Joillakin koirilla on sellainen jatkuva nuoleskelu. Aika usein ne nuolee ranteita, vaikka niissä ranteissa ei välttämättä olekaan mitään. Et se koira ei nuole välttämättä sitä kipukohtaa, mutta semmoinen vähän semmoinen sairaaloinen itsensä nuoleminen. Tai sitten ne voi, jos niillä on esimerkiksi jotain lonkassa kipua, niin ne voi ruveta kirputtamaan sieltä lonkan seudusta, mihin ne yltää. Semmoinen yleinen alakuloisuus saattaa olla just joku liikkumishaluttomuus, välttelee hyppäämistä. Niitä on tosi paljon niitä merkkejä. Miten sä kartoitat sen, että onko koiralla kipuja? Miten sä sen niin kuin toteat? No silloin mä käytän yleensä käsiä siihen, että kun koira tulee mulle vastaanotolle, on se sitten käynyt lääkärissä tai ei, niin yleensä omistajat kertoo, että kun tämä ei oikein mielellään enää hyppää auton takakonttiin tai tämä ei halua enää mennä portaita ylös. Ja aina niin kuin ennen tai just jotain sellaista, että murisee, kun perheen toinen koira menee lähelle. Niin just joo. Se on tavallaan sitä semmoista niin kuin omistajien tai teillä käyttäjien huomioimia asioita. Ja me lähden sitten taas arvioimaan sitä. Me katsoin ensinnäkin koiran liikkeet, kuinka se käyttää kroppaansa. Ei pelkästään se, että ontuuko, vaan että heiluttaako se häntää puolelta toiselle. Missä sen hännän asento on, kun se liikkuu. Miten sen selkä liikkuu, kun koira liikkuu. Sitten katson, miten koira seisoo. Onko sillä paino tasaisesti kaikilla raajoilla, miten istuu, miten menee makuulle, miten nousee ylös ja sitten lähden taivuttelemaan pään, käännetään se joka suuntaan, taivutetaan kaikki rajojen nivelet varpaista lähtien. Ja se, että vaikka koiralla epäillä, että sillä on oikea takajalka kipeä, niin me käyn aina ihan koko koiran läpi. Joo.
Koska se voi olla, että se on se oikea takainen kipeytynyt, koska se vasen etune on niin alun perin kipeytynyt. Juuri näin. Mutta tämä on just tätä, että on tärkeää tuntea ne oman koiransa tavat ja seurata. Ja poikkeamat niistä voi olla merkkejä ongelmista. Mutta toisaalta sitten, jos ne kehittyy hitaasti tämmöiset muutokset käytöksessä, niin ne voi olla vaikea tajuta. Sepä se. Niin kuin omistajallekin. Että sitten joku ulkopuolinen, joka ehkä esimerkiksi näkee harvemmin, tuntee koira, mutta näkee harvemmin, niin semmoinen ihminen saattaa huomata selkeämmin ne muutokset siinä meidän koirassa tai mun koirassa kuin minä itse. Eli tässäkin ehkä on sitten hyvä muistaa, just, että omalta kohdalta mä oon ainakin kokenut sen, että just kun mä en niin kuin välttämättä näe, en sitä hännän asentoa tai en, jos suupielet kiristyy kivun merkistä tai näe niitä ilmeitä tai silmiä tai välttämättä, että miten se värähtää jostain, niin ne on semmoisia, kun ei näe, niin on hyvä sitten käyttää niitä luottoihmisiä ja kysyä heiltä kyllä, aina välillä. Että semmoista tukiverkostoa. Joo. Miten sä näkisit tämän opaskoiran työn? Onko se miten kuormittavaa? On, niin kuin fyysisesti. On. Hirveän tärkeää ja arvokasta, siis aivan käsittämättömiä nämä työkoirat, mihin kaikkeen ne pystyy ja mitä kaikkeen ne tekee. Mutta kyllä oppaiden työ on varmaan niin kuin fyysisesti yksi raskaimmista ja niin kuin kuormittavimmista, koska silloin kun koira liikkuu valjaassa, se liikkuu lyhin askelin. Selkä tiukassa paketissa, niin kuin koko kroppa lyhyenä. Sitten siinä on se jäykkä aisa, joka heiluttaa koiraa puolelta toiselle. Ja se koira yrittää pitää itsensä siinä niin kuin suorassa ja vielä vetää teitä tai pitää teille vetoa eteenpäin. Niin se on kyllä ihan äärimmäisen raskas työ. Et jos ajattelee jotain... No vaikka me on pelastuskoirapuolella itetten vapaaehtoistyötä, niin meidän koirat pääsee liikkumaan tuolla aika luomuna. Ne etsii tuolla pitkin maita ja mantuja, niitä kadonneita ihmisiä juoksentelee siellä vapaana, jolloin ne saa niinku käyttää sitä kroppaansa niin kuin ne on luotu. No plus tietysti, että ei meillä ne joka päivä teekään töitä, mutta niinku se työn kuva, että joutuuko koira tekemään tiukassa niin kuin lyhyessä hihnassa, eli aisassa, jäykässä aisassa, vai saako se sitten pinkoa vähän kovempaa, niin siinä on ihan erilainen se kuormitus koiran keholle. Mutta ajattelin, että nämä on 24-7, tavallaan niin kuin, nämä voi mihin aikaan, no tavallaan niin kuin päivän mittaan, joillakin on hyvinkin säännöllistä se elämä. Joillakin voi olla sitten taas, että on erilaisia päiviä ja joskus tehdään tosi pitkää lenkkiä, joskus lyhyttä. Toiset tekee työmatkoja, tällaista. Niin onko sun mielestä kuin tärkeää se, että se koiran päivärutiinit olisi aina samantyyppisiä vai kestääkö koira paljon sellaista vaihtelua? Kuinka paljon se kestää? No se riippuu kauheasti koirasta, mutta kyllähän koira oppii. Se oppii siihen säännölliseen, mutta se oppii myös epäsäännölliseen. Et ei silloin niinku ei voi antaa selkeitä. Ei ole semmoista niinku tiukkaa raamia, että se on tavallaan se koira oppii elämään sitä meidän elämää. Oli se sitten säännöllistä tai epäsäännöllistä. Ja sitten ei sitäkään varmaan voi kauhean hyvin sanoa, että esimerkiksi montako tuntia päivässä valjaissa voi käyttää koiraa, koska siinäkin on just se, että tietyllä tavalla, että mikä se kunto on, mikä on ikä, mikä on ehkä siellä perinnölliset alla olevat sellaiset potentiaaliset heikkoudet tai onko ollut vammoja, että kaikki tämmöiset vaikuttaa. On siis sitten se, että minkälaisessa ympäristössä se tekee, onko se Helsingin ytimessä, missä on kauhea hulina ja hälinä ja paljon ihmisiä, liikennettä ja kaikkea, vai tekeekö se jossain maaseudun rauhassa tai ns. Pikkukaupungissa. Nämä sanoin just vuosi sitten kouluttaa, että ei kouluteta niin sanottuja maaseutukoiria, että kaikki koulutetaan silleen, että ne kulkee kuitenkin tämmöisissä niin kuin
taajamaympäristöissäkin, että kyllä ne suojatiekäsitteet ja tämmöiset. On, mutta se, että kuinka paljon siellä on sitä ympäristöhäiriöä, niin, joo, kyllä. Mikä kuormittaa koiraa sitten niin kuin sen korvien väliä. Kyllä, ja just esimerkiksi korvien väliä näin niin kuin koiran päivänä, niin esimerkiksi just koirakohtaamiset on niin. paljon tuottaa ongelmia monesti. Mutta päästäisikö me tästä äskeisestä, että mikä kuormittaa ja mikä on sopiva määrä työtä, niin siihen, että mikä sitten olisi sitä hyvää tukiliikuntaa, niin. palautusta, niin. kuntouttavaa liikuntaa. Niin, mikä olisi hyvä? Vastapaa. No, mikä on hyvä ja mikä ei ole. Monipuolisuus. Niin, mikä ei ole hyvä. Niin. Siis musta oppailla olisi tärkeää sen, niin sen fyysisen kuin sen pääkopan kannaltakin se, että se pääsisi olemaan vapaalla ja silloin se pääsisi olemaan koira. Eli se saisi leikkiä, vetoleikkiä, heittoleikkiä, meidän kauheasti suosittele. Ja. Mutta sen kanssa vedettäisiin vähän ja se pääsisi nuuskuttelemaan. Mutta sitten ennen kaikkea, että se pääsisi tekemään ainakin kerran päivässä sellaisen ulkoilulenkin, että jos ei pysty vapana, niin sitten vaikka flexin käyttö pitäisi kyllä myös opetella. Että koira saisi irrotella, se saisi laukata, se saisi juosta. Esimerkiksi laukatessa niin koira joutuu käyttämään selkää, ojentamaan, koukistamaan selkää, ylläpitämään sitä rangan liikkuvuutta. Ja tavallaan vastapainona sille tiukalle lyhytaskelliselle paketille, minkä se työssä tekee, niin se pääsisi vähän avaamaan niitä liikeratoja. Ja liikunnan kautta se verenkierto vilkastuu, se poistaa aineenvaihdunta vilkastuu ja poistaa niitä staattisen työn aiheuttamia kuormituksia sieltä kropasta. Se on tietysti eri asia, että mitkä ne on ne fasiliteetit, missä koira ja käyttäjä asuu ja elää. Perustelepas, miksi ei heittoleikkiä. Täällä voi olla joku ihan uusi koiran käyttäjä tai jonkun lapset on nyt, että voi harmi, kun mä oon nyt heittänyt sille koiralle sitä palloa. Niin Silloin kun koiralle heitetään, siis oikein tarkoitan nyt semmoinen yliolla niin kuin tyyli jotain niin frisbeitä tai miten pesäpalloa heitetään tai näin, niin siinä ensinnäkin meillä heittäjillä se heitto saattaa lentääkin ihan mihin sattuu, ei yhtään sinne mihin on itse sen suunnitellut. Ja ei myöskään koirahan katsoa niin kuin sitä heittäjän kehon asentoa, että mihin se lähtee, niin kuin me itsekin tietysti katsotaan. Mutta sitten se lähteekin ihan johonkin eri suuntaan. Ja koira joutuu tekemään sitten täydessä vauhdissa ihan järkyttävän hurjan näköisen suunnanmuutoksen. Tai se heitto onkin lyhyempi kuin mitä koira luulee. Tai, niin. No pidemmästä nyt ei yleensä, se vapinkoo sitten kovempaa sinne perään. Mutta sitten ennen kaikkea siellä on aina liukas alusta. Märkä nurmikko on liukas. No asfaltilla menee anturat ruutuun, ihan hirveetä, älkää ikinä heittäkö asfaltilla. Mutta samaten niinku hiekalla kivet, että koira joutuu sutimaan, että siinä voi käydä hassusti. Sinne voi tulla jännevammoja, lihasrevähdyksiä. Varsinkin jos kylmiltään menee niin. Koira. Eli tavallaan voi sanoa, että on muitakin syitä sen, ettei heittoleiket ole hyvä ajatus, kuin se, että opaskoiralla ei suositella niitä sen takia, että ei haluta kannustaa sitä semmoista saalisviettiä. Niinpä, kyllä. Ettei ne sitten lähde tuosta fasaanin perään, niin kuin meikäläisellä tuossa ajettiin yksi aamu. Mutta niin, että tämä on hyvä tieto. Niin, se on hyvä tieto. Tämmöistä just tietoa kaipaa itsekin. Joo, mutta vetoleikit olisi niin kuin hyviä vai? Joo, vetoleikit. Useimmat koirat niistä kuitenkin saa vähän taistella ja siinä tehdään niin kuin yhdessä asioita. Ja sitten tietysti vaan silleen niin kuin löysätä se hitaasti, se, että ei tule semmoista tempasua myös, ettei sitten me itseltä olkapäät. Ja sitten vetoleikkiä kun tehdään, niin eteen taakse antaa koiran voittaina välillä. Että ei niinku ylös alas eikä voimakasta sivuliikettä. Ei reutomista, vaan jos koira itse haluaa reutua, niin sitten vaan. Joo, sitten kun koira saa sen, hän voittaa sen, niin sehän tulee heiluttaa. Tulee se papparavistus. Niin, se on eri asia, kun siinä ei ole, se lelu ei ole kiinni toisessa päässä. Entäs jos koira ei leiki? Mulla on täällä yksi esimerkki, että tämä ei oikein leiki. No silloin ei kaikki koirat leikin. Ei sitä, mitähän sitten olisi, no se laukkaaminen on varmasti. Niin, se, joo, ei siis kaikki koirat ei ole leikkiviä koiria, tai sitten ne saattaa leikkiä
vaikka vaan kotona. Mm. Mulla on 3 koiraa, joista yksi saattaa leikkiä vähän lenkillä. Mm. Muut katsoo, että tyhmä. Mutta sitten kotipihalla kyllä leikitään. Joo. Mun koirani kovasti yritti aikaisemmin leikkiä lenkillä, mutta valitettavasti kun se ei valjaissa oikein ole semmoinen sopiva harrastus. Mm. Mutta tosiaan... Mites uinti sitten? Mm. Uinti on ihan hyvä laji. Yleensä lapukat tykkää uinnista. Vaikka täällä on esimerkki koirasta, joka ei. Joo, on itse asiassa on kyllä tässä tämän työurani aikana tavannut yllättävän montakin lapukkaa, jotka ei pidä uimisesta. Ui eikä nouda, että tämä on hyvin Mäkin olen etääntynyt siitä alkuperäisestä rotuun. Niin, ja se on myös vähän semmoinen, koiraa pitää tietysti aika pienestä pitäen totuttaa siihen uimiseen. Ja uinti on hyvä laji, se on hirvittävän raskas laji. Jos koiralla on pitkä tauko, että se ei ole päässyt uimaan, niin ehkä aloittaa ihan jostain maks 10 minuuttia. Joo. Ja sitten niin kuin koiran mukaan edetä. Ja sitten keventää niin, ehkä pelastusliiveillä. Ne ei osaa niin kuin itse säädellä sitä. Ei osaakaan. Ja kun niillä on se motivaatio korkealla, niin ne ei ole köyhiä eikä kipeitä. Että meidän pitää valitettavasti olla järki heidänkin päässään. Niin. Että oli se sitten kysymys liukkaasta, tai nehän menee vaikka heikolle jäillekin, ei ne ymmärrä, että on jäät on heikkoja. Ja ruoan perään ne menee minne vaan. Ei ymmärrä kyllä lapsetkaan, mutta nekin kaikki pitää oppia. Joo, koirat ja lapset on aika samanlaisia, anteeksi nyt vaan. Mä olen huomannut, mulla on 3 alle 4-vuotiaista siskon poikaa, niin kyllä mä oon huomannut, että kyllä se on siinä tosiaan 1,5-2 vuoden tasolla ollaan se, että kun kumpikin osaa noutaa kengän pyydöstä. Joo, no, ja se, että saako tehdä näin, niin, että se asia, mitä ei saa tehdä, niin ei sitä saa tehdä koskaan, koska ei lapsi eikä koira ymmärrä, että miksi tänään saa ja huomenna ei. Joo. Ei pysty selittämään sitä. Että johdonmukaisuus. Niin, kyllä, ja se on yleensä ihmisille se vaikea. Mitäs hyppiminen muuten? Mitä sanot siitä? Mitä tarkoitat hyppimisen? No, tulee vaikka tuttu ihminen vastaan ja koira haluaa hypätä tai kun on ruoka-aika, niin tämä hyppää niin kuin ihan pystyyn. Tämäkin koira aina, kun mä tuun kotiin, niin hyppää mua vasten. Ja ei se sitten hypi, mutta se ensin niin kuin tervehdys on se hyppiminen. No, terveyden kannalta se hyppääminen nyt ei ole paha juttu. Ja. Ja sehän on ihan fyysistä jumppaakin toisaalta. Se on tietysti eri asia, kun teidän koirien kokoinen koira hyppää ihmistä vasten, niin jos ei siihen ole varautunut, se voi tuntua aika ikävälle. Eli siinäkin on just se, että tavallaan sitä voi antaa koiransa harrastaa hallitusti. Kyllä. Totta kai, kyllä tämäkin on hallinnassa, mutta se, että mä kysyn ihan sen, niin kuin, tämän fysiologian kanssa. Niin, että onko se hyvä vai huono? Ne toista määrät, mitä niin kuin aina kotikoirille tai opaskoirille tulisi näitä tämmöistä ylösnousua, oli se sitten hyppää pöytää vasten katsoa, mitä täällä on. Mitä tänne on jäänyt tai tulee tervehtimään teitä, kun te tuutte kotiin jostain, niin ne on kuitenkin niin vähäisiä ne toista määrät. Ja se on vaan mun ja tämän koiran välinen juttu, että en mä salli sitä. Ja kyllähän niin kuin hyppääminen sohvalle voi olla ihan sama, tai sängylle, jos koira saa tulla niihin paikkoihin, tai hyppääminen autoon. Niin, ainakin tai, se. Niin, se hyppää, ollaan metsäslenkillä ja se hyppää korkealle kivelle, koirat pääsee yllättävän korkealle. Kyllä, joo. Ei se niistä, on sallittua. Niistä, et silloin jos koiralle ei ole mitään terveydellistä syytä, ettei se saisi hyppiä. Kyllä. Joo. Ja sehän on niinku just näitä, että kannattaa niinku miettiä just silleen kotonakin, että mitä on semmoisia, missä pääsee just luontevasti, koira vähän pääsee eri tavalla käyttämään sitä kroppaansa. Et kun mullakin on vähän semmoinen tilanne, että mä en uskalla pitää koiraani vapaana siellä, missä mä asustan, koska siellä on paljon muita koiria, paljon ulkona liikkuja, hevosia osalla meidän reiteistä, ja mä en vaan pysty vahtimaan ja ennakoimaan niitä tilanteita niin paljon, etteikö olisi semmoisia ikäviä riskitilanteita. Myöskään luoksetulo ei ole niin napakka kuin se on semmoisessa pitäisi olla. Eli mä en uskalla päivittäin päästä juoksemaan. Ja koirapuistoissa on sitten taas omat ongelmansa tietyllä tavalla. Niin mä oon sitten joskus miettinyt, että et esimerkiksi aikaisemmassa asuinpaikassa, niin siellä oli semmoiset kuntoportaat
170 askelta. Niin että onko esimerkiksi tämmöinen porrastreeni, että jos vaikka pari kertaa viikossa kävelee koiran kanssa ne rappuset ylös tai alas, niin onko se mimmosta koiran fysiikalle, esimerkiksi portaat? Jos se koira ei pääse muuten sitä sen fyysistä kuntoansa ylläpitämään, se on oikeastaan ihan sama. Sama voit ajatella itseänne, että jos te kuljette, teidän ulkoilut on vaikka puoli tuntia, ja jos te menette koiran kanssa, niin koira menee valiassa. Mm-hmm. Se teidän oma liikkuminenkin on aika hidasta. Mm-hmm. Sitten lähdette yhtäkkiä vetämään ne 170 porrasta. Niin. Minkälaiset kunnossa on sun reidet seuraavan päivänä. Ja siinähän se olisikin just, että sen pitäisi ottaa vähän niin kuin säännölliseksi osaksi sitä. On. Ja että ei ehkä nyt ensimmäisenä lähtee niin paljon kiipeämään portaita, vaan mutta ylipäätään, että tavallaan portaat sinällänsä voi olla hyvä osa liikkumista, mutta jälleen silleen kohtuuden rajoissa on, ja pikkuhiljaa treenata. Onko sillä väliä, että ylöspäin vai alaspäin? Kun mä oon miettinyt, että se alaspäin meno tuommoiselle neriraajaselle, että onko se etu- ja raajoille tuleva paine saattaa olla aika kova. Joo, silloin kun koira tulee alaspäin, oli sitten hyppy tai kulkee mäkeä alas tai portaita alas, niin silloin se kuormittaa sitä etupäätä enemmän. Ja sitten taas ylöspäin mennessä takapäätä. Mutta eikö ihan mäkikin ole ihan semmoista, ihan, jos pääsis hiekkateitä ja metsää, toi asfaltti on aika tappavan tylsää välillä. Että se on alustana kova. Se on kova meille ihmisille, mutta niin se myös käy koiralle nimenomaan. Kyynärpäät koirilla on aika kovilla asfaltilla kulkiessa. Koiralla on seistessä paino etujaloilla 60% sen kehosta, takajaloilla 40%. Rotutyypillisiä eroja on jotkut bulldog-tyyppiset, ne on vielä vähän etupainoisempia, no lapukat on vähän etupainoisempia. Ja sitten kun koira lähtee liikkumaan, niin se paino siirtyy pikkusen vielä enemmän sinne etujaloille. Takajalkojen tehtävä on vaan pökkiä vauhtia. Ne ei ole sellaisia, no tokihan ne painoa kantaa siinä, mutta se painon kannattelu on nimenomaan etujaloilla ja siellä kyynärpäillä. Ne on takatuuppareita. Ne on vähän takatuuppareita. Ja sitten siinä on vielä ne valjaat. Sitten siinä. Mulla oli jotain hyvää mielessä, mutta mä nyt unohdin sen jo. Jos mä saan tässä välissä sanoa vielä tuosta siitä fyysisen kunnon ylläpidosta. Se on hirveän vaikea sanoa nyt mitään semmoisia aikoja ja määriä, koska se riippuu niin siitä, että kuinka sen koiran elämä on, mitä kaikkea se tekee ja touhua, että se on aina rakennettava niin kuin yksilöllisesti. Mutta sitten tuossa, niin kuin, no tietysti se on rahakysymys, ja kenen rahoista puhutaan, sitä nyt en tässä osaa sanoa, enkä ota kantaakaan, mutta että jos sellainen niin kuin ihanteellista olisi, jos olisi sellainen teillä sellainen niin kuin näkevä tukiverkosto. Et vaikka sitten lähtisitte yhdessä lenkille näkevän ihmisen kanssa, jolloin työ voitte itse myöskin kävellä ilman sitä koiran valjasta, koska kyllähän se rajoittaa myös teidän yläkropan itse, tai työkuljette valjassa. Että te saatte heiluttaa käsiä vuorotahtiin, vähän avata sitä rintarangan liikkuvuutta ja sitten koira sen näkevän kanssa, niin kuin sille, että se on sillä näkevällä hihnassa, että pystyy, jos ei sinut anna käskyjä, mutta ainakin pystyy sitten niin kuin välittämään viestin, että hei, tuolta tulee tai täällä tapahtuu tätä ja tuolla Toi oli aika hyvä juttu, kun mä nimittäin just tässä kävin tämmöisen kuntoutussatsin täällä Iiriksessä, ja mulle sanottiin, että mulle tekisi hyvää silloin tällöin kävellä ilman koiraa, ja ensin mä meinasin purskahtaa itkuun, mutta sitten mä totesin, että ei, kun tämähän onkin hyvä juttu, että pitäisi vaan olla joku ihminen, jota mä pitäisin niin kuin semmoisen lenkin välityksellä, en suoraan kädestä, vaan että siinä olisi joku kumilenkki tai kangaslenkki tai joku joustava, ja sitten voisi heiluttaa käsiä siinä. Että Koska onhan niin kuin mietitty, mitä kaikkea urheilulajeja on näkövammaisille, kyllä. Niin vähän likimain kaikki on mahdollista, nimenomaan. Kyllä, kun oikeasti vain järjestellä. Mä voin suositella, Sari, semmoinen hikipanta,
Joo. Se on just hyvä, se on varmaan, joustava, pehmoinen, tekstiilinen tämmöinen yhdyshihna. Mm. Tai sitten kun niitä on niitä semmoisia jumppakuminauhoja. Kyllä. Semmoinen kanssa. Mutta semmoinen hikinauha, niin se on niinku hikipanta, niin se on riittävän lyhyt, että se pysyy se niinku riittävän lähellä, mutta se ei kuitenkaan estä liikettä. Ja kun se on jo valmiiksi ympyrä, niin se ei niinku aukea se solmu. Ja se, kun se imee sitten vielä hietkin siitä kämmenestä sitten. Mutta kaikkea tämmöistä on. Mutta miten koiran unen tarve? Jos nyt et mitään määriä sano siitä liikkumisesta, mutta levosta voisit varmaan jonkun pienen nyrkkisäännön antaa. Koira nukuu aika paljon periaatteessa. Jos me pärrätään päivä tuolla kaupungilla, niin jääkö se liian vähäksi, jos se uni sitten? No ei, jos se saa koko yön sitten nukkua ja silloin ne lepohetket. Ja kyllähän se... Ettehän työ koko ajan liiku siellä, että et kyllähän työkoira silloin, kun hän ei ole töissä, eli hän ei opasta, niin sitten hän lepää. Kyllä. Vaikka onkin siinä niin kuin NS-valmiustilassa, mutta joo, toki sitten, että sitten semmoinen hyvä yölepo on tietysti tärkeä. Ja sitten tuosta niinku myös lepo siitä työstä noin ylipäänsä, että se niin kuin sanoin tuossa alussa, se, että koira saisi olla myös koira, että sen ei tarvitse olla aina töissä. Joo, kyllä. Sitähän moni ulkopuolinen, joka näkee meidät vaan kulkemassa noiden opaskoirien kanssa, niin ne miettii sitä ja joskus kysyykin, että saako ne koskaan olla niin kuin tavallisia koiria tai ilman valjaita, niin siihenhän tosiaan niin on hyvä vastata, että totta kai. Ja silloin kun niiltä on valjaat pois, niin ne on siviilissä ja silloin niitä ei todellakaan aina tunnista opaskoiriksi. Mutta se on hyvä muistaa tosiaan, että meidän vastuulla on myöskin, mun mielestä, niin meidän vastuulla on se, että pyritään järjestämään sille koirallekin sitä vaihtelua, sitä niin kuin muuta toimintaa sekä sille päälle että sille kropalle, jotta se sitten jaksaa valjaissa meille toimia. Koska se on se työmotivaation kannalta ihan hirveän tärkeää, että sillä on lepohetkiä ja niin kuin jotain muutakin. Joo. Ihan sama kuin me ihmisetkin, ei myökään jakseta, vaikka olisi kuin mukava työ, niin tarvii palautumishetket ja lepohetket. Ja... Mistä me esimerkiksi tunnistetaan, jos koira on uupunut tai voiko koira olla uupunut, kun se ei myönnä tai se ei niin kuin näy siitä heti, niin että nyt olisi hyvä vähän relata. Jos on oikein himolenkkeilijä tai tämmöinen, niin mistä tietää, että koira tarvitsisi välillä? Ja... No kyllä oikeastaan vähän samoja asioita kuin toi niin kuin kipukin, että vaikka se ei ole fyysistä kipua, että se on sitä henkistä huonovointisuutta, että se kenties sen motivaatiotaso laskee. Ei halua lähteä. Et kun se näkee valjaat, niin se juoksee. Tai tarkoitan tämmöisiä vapaa-ajan valjaita. Tai no miksei työvaljaatkin, niin menee mieluummin pöydän alle tai sängyn alle. Tai välttelee vaatteiden pukemista, liikkeelle lähtemistä. Että kyllähän se, niin kuin se välttely on ja se haluttomuus ehkä siinä se merkki. Joo. Olisiko siinä semmoinen päivän parin breikki sitten tekisi ihan hyvääkin varmaan siitä työstä? No sitä kyllä sitten ehkä pitää arvioida sen teidän eläinlääkärin kanssa. Niin joo. Kouluttajan kanssa, että se päivä kaksi, niin se voi olla liian pieni laastari siihen. Haavan päälle. Niin justiin, mutta silleen, että jos koira on vähän, no tämä on sadeilmalla esimerkiksi aika haluton, ja minä taas haluaisin lähteä sadelenkille, niin meidän pitää aina vähän keskustella, että kyllä me nyt se lenkki tehdään. Että sadehuku. Niin. Aika monilla koirilla on se, ne on semmoisia säänirsoja, että ne vähän kattoo. Lapiksista ei yleensä ajatella silleen, että ne olisi säänirsoja, koska ne on tämmöisiä, pitäisi olla tämmöisiä vedenkestäviä koiria tavallaan, mutta että kyllä niissäkin ehdottomasti sitä on. Ja varsinkin varmaan sitten, kun ikää tulee, niin sitä herkemmin tulee just sitä, että ei tee mieli sateeseen tai että rupeaa paleltamaan herkemmin. Että sitäkin voi sitten ehkä miettiä, että milloin on
harkittava talveksi töppösiä ja vähän takkia, tai just jos viimassa siellä bussipysäkillä odottelee, niin kannattaa hankkia se takki sille koiralle, ettei lihakset niin kuin jämähdä siitä. Sitten ihan niin kuin meilläkin, niin kyllähän nämä on näitä. Mites vielä tätä kuntoa ja jaksamista ja muuta, niin paino. Niin just. Kyllä se ylipaino on koirille vielä suurempi haitta kuin meille ihmisille. Paino on numeroita. Ja musta on jotenkin yhä edelleenkin ihan järkyttävän vaikea arvioida, että kuinka, niin kuin sano, kuinka paljon toi koira painaa, mikä sen niin kuin numeroina. Kun koira voi olla pieni ja se painaa 20 kiloa, tai se voi olla yli polven korkeudella se säkä, ja se painaa 20 kiloa, kun se on niin se ruumiin rakenne. Mutta semmoinen sopusuhtainen ruumiin rakenne, hoikka. Kun koiraa tunnustelee, sivelee kyljistä kevyesti, kylkiluut pitää tuntua. Ups. Oho, ja niin kuin sormet suorina, niinhän sä näytit mulle. Niin, käsi rentona, että niitä ei kaivella, vaan että kun silität koiraa kyljestään, niin sen kylkiluut pitää tuntua. Joo. Ja sitten vielä, kun sä kokeilet niitä kylki, tai tunnet ne kylkiluut, sit voi pikkasen painaa sille, tuntuuko siellä semmoinen pehmyt kerros siellä kylkiluitten ja nahkan välissä. Se on mikä läski. Se sana oli, mitä sä käytit? Flesa. se on läskiä, jos siellä tuntuu sellainen pikkuinen jousto. Siinä on se karvan tai sen nahkan ja kylkiluiden välissä on loppujen lopuksi hyvin vähän mitään lihasmassaa. Ne on enempikin semmoista kalvoista, että verrattuna johonkin vaikka lapaluun päälle. Et sen kyljen pitää tuntua, kylkiluiden pitää tuntua ja kyljen pitää tuntua kovalta. Ja sitten kun koira sivelee, esimerkiksi meitä niin kuin päästä sinne takapäähän, niin tunnette selkeän uuman vyötärön siinä. Joo, kyllä. Se on kapeampi se vyötärö selkeästi kuin se kylkiluiden välinen osa. Joo. Et siihen kanssa niin kuin koirille kertyy sit se ylipaino. Joo. Semmoinen nouseva vatsalinja. Niin. Joo. Mä oon kyllä, niin kuin, tai on, opaskoirillahan on, niin kuin, ei ole enää niin valtava se ongelma kuin joskus oli näitä ylipainoisia opaskoiria, että kyllä vieläkin tämmöistä lievää varmasti on, mutta se on varmaan jo vähän parempi tilanne kuin joskus muutama vuosikymmen sitten varsinkaan, mutta niin. On, siitä on joo, siitäkin varmaan niin tieto on auttanut, että kyllä niitä mullekin on tullut joitakin vastaan noista ylipainoista, ja sitten vielä kun tällä labradoreilla, kun se on siellä geeneissä se ylipaino-ominaisuus, niin saa olla saa olla aika tarkkana, ja sitten jos on kastroitu, sterkattu, se aineenvaihdunta on hitaampi tai hidastuu sen leikkauksen myötä, niin se kerää helpommin ylipainoa. Ja sitten jos se taas se liikunta, että jos se liikunta on liian vähäistä, se koira ei pääse kuluttamaan sitä, mitä se syö, ihan niin kuin meillä ihmisilläkin. Niin. Et siitä, mitä myö laitetaan omaa tai koiran suusta sisälle, niin sillä on merkitystä siinä koiran ylipainossakin. Kyllä, koen täällä pistoja sydämessäni, katselen tuota omaa koiraani, että tarvitsisi vissiin tehdä, jotta. Se on tietysti, kun muutenkin sen oman koiran, kun näkee joka päivä, niin ne pienet vaivihkaiset muutokset tapahtuu niin salakavalasti, että sitten yhtäkkiä niin kuin, sit huomaa vain, että what? Mitä tässä on niin oikein tapahtunut? Ja sitten kun kuulee väittämään, että lavukkaan pitääkin olla vähän pyöreä. Se on näitä samoja myyttejä, että sekarotukset on terveempiä. Siis eli ei pidä paikkansa. Niin. Se on ehkä sitä just, että jossain rotumääritelmässä sanotaan, että rungon pitää olla pyöreä, mutta sehän ei tarkoita sitä, että se pitää olla lihava pyöreä. Näin. Joo. Ja sitten varsinkin niin kuin nämä show-linjaiset lapukat, niin. Kun ne on semmoisia isoja rohjakkeita, niin ja sit kun ne on ylipainoon taipuvaisia, niin omistajat ei välttämättä sit vaan huomaa, että koira on liian lihava. Joo, ja niistä halutaan jotenkin semmoisia massavia, koska se on näyttävää, mutta se ei välttämättä silti ole tervettä.
tai hyväksi sille koiralle. Ei, ja se on ehkä, minä en ole itse mikään näyttelyihminen, en siis tuomitse näyttelyitä, mutta siinäkin asiassa on onneksi ollaan tultu parempaan suuntaan, mutta aikaisemmin näyttelyissä edellytettiin, että ne oli jopa siis työkoirat, metsästysspanielit esimerkiksi. Niin. Kaverilla oli metsästysspanieli ja näin sen pitkästä aikaa sanoi, että kuis sen on jo ylipainoinen. Elää nyt, kun meillä puuttuu vielä kilo, kun me ollaan menossa näyttelyyn. Ai herra jeesus. Mutta tästä on monta vuotta aikaa. Tämä on siis jälleen kerran jotenkin tuntuu siltä, että saadaan katsoa itseemme, että ihminen on niin kuin taipuvainen kaiken näköisiin ylilyönteihin suuntaan ja toiseen, kun aina pitää hakea sitä jotain. Ja manipuloitavissa myöskin. Kyllä, kyllä, me ollaan niitä kaikkien keksintöjen takana, kyllä me ihmiset. Se näin. Mutta että joka tapauksessa myös me ollaan ne, jotka sitten voidaan sitä parantaa asiaa ja tehdä asioita. On ja jokainen niin kuin aloittaa niin kuin omasta elämästään sillä ensimmäisellä askeleella, että me ei voida maailmaa parantaa, me voidaan vaan niin kuin oman koiramme hyvinvointia parantaa. Joo. Ja tuossa sekin on rahakysymys, mutta olisi aivan ihanaa. Tullilaitos on tehnyt monta vuotta jo, käyttänyt koiria vuositsekkauksessa, arviossa meillä fysioterapiassa. Ja sitten jos on jotain häikkää, me laitetaan eteenpäin. Joo. Tai sitten jos me suositellaan, että nyt niin kuin joku fysioterapiasarja, niin olisi siis aivan ihan, jos ajatellaan, kun se on meidän työkalu, koira, vaikka se on enemmän myöskin sydämen jäsen ja perheenjäsen, mutta se on kuitenkin se työkalu. Niin kyllähän autoilija pitää sen omasta autosta huolta, huoltaa sitä säännöllisesti. Kyllä. Niin olisi kyllä tosi ihana, jos heilläkin olisi ihan vuosittain fysioterapeutti. Se, että käy eläinlääkärillä, joo, on hyvin tärkeä, tekee sen perusterveystarkastuksen, mutta sitten fysioterapiassa katsotaan kuitenkin vähän eri kantilta sitä, että ihan käydään arvioittamassa, että onhan mun koira hyvässä kunnossa. Toi on erittäin hyvä pointti sen perusteella, just mitä sä sanoit siitä silloin alkuun, että miten opaskoiran työ on suunnilleen työkoirista, todennäköisesti sieltä raskaimmasta päästä. Kun se on valjaissa koko niin, ajan. Kun meillähän on jo vuosittaiset terveystarkastukset näille koirille, mutta me voidaan varmasti koiran käyttäjinä, ketä metäs pöydän ääressä ja sitten ketä teitä siellä on kuuntelemassa tätä, niin voidaan sitten ehkä omalta osaltamme esittää tätä toivetta meidän opaskoirakouluille. Ja kun tähän astihan se on ollut vähän meistä käyttäjistäkin kiinni, että ei mun koiralla ainakaan vielä ole silleen, että olisiko se 7- tai 8-vuotiaana, kun ne sitten otetaan ihan, että se on aika pitkälle meidänkin aktiivisuudesta kiinni, että ne koirat tsekattaisi välillä, että kuitenkin sitä vaihtuvuutta on koko ajan ja on testejä ja on kaiken näköistä, niin se on jonkun verran vielä meidän omastakin aktiivisuudesta kiinni, että saadaan se koira tsekkaukseen. Että kyllähän ne sitten tsekataan. Kyllä. Niin, mutta myöskin, se on ehkä hyvä myöskin, että tätä fysioterapiaa eläimille on nykyään paremmin tarjolla kuin esimerkiksi silloin, kun säkin on tullut 10 vuotta sitten alalle ja varsinkin sitä aikaisemmin, että tämähän on tämä eläinten hyvinvointipuoli, mitä mä oon seurannut tässä mielenkiinnolla pari vuosikymmenen ajan, niin se on valtavasti lisääntynyt ylipäätään. On, ja tiedetään enemmän asioita, ja tutkitaan kaiken niin sekä eläinten käytöstä että muutakin niin kuin fyysistä hyvinvointia. Ja mullakin oli vasta 3. koira, jota rupesin käyttämään hierojalla, ja kyllä mä oon käyttänyt ihan niin kuin omalla kustannuksella, että kun ei ole sillä lailla ollut koiralla ongelmia, että olisi niin kuin saanut sen sitten lääkinnällisenä, tai miten se sanotaan, mutta se, että eikö kannattaisi vuosittain käyttää hierojalla esimerkiksi, ei se varmaan huono asia ole. Ei se huono asia ole, mutta sitten mutta sit kuitenkin niin kuin hierojen ja fysioterapeutin koulutuksessa on niin iso ero, että kyllä mä nyt suosittelen kuitenkin sille, että tehtäisiin niin kuin se sellainen toimintakyvyn arvio fysioterapeutin toimesta. Jos kaikki on hyvin, niin kuin silleen perushyvin, niin sitten se, että koira kävisi aina silloin, tällä sekin on kauhean yksilöllistä, että miten usein
jotain hierontaa tarvii, että onko se kerran kuussa vai... Niin. Ja on varmaan nivelrikkoon tämmöiseen, ei hieronta välttämättä ei ole hyväkään, että se on niin kuin hyvä arviointi, että mihin se hieronta auttaa ja niin. Näin edelleen. Että. Hyvä hieroja varmasti voi huomata monia asioita, varsinkin jos hoitaa niin kuin säännöllisemmin eläintä, mutta kuitenkin fysioterapeutti on se, joka on perehtynyt siihen tutkimiseen ja semmoiseen analyyttisempään niin kuin tarkasteluun siitä kokonaisuudesta, että se on tosiaan niin kuin hyvä muistaa se, kun miettii, kenelle on viemässä hoitoon, että mitkä on ne ammatilliset ja koulutukselliset pätevyydet sitten, että mitä kukakin osaa. Juuri näin. Ja kyllä meille fysioterapiaan tulee tosi paljon koiria niin kuin hierojien lähettämänä. Todella niin kuin taidokasta hierojatyötä siinä, että koska heidän koulutus on se hierojan koulutus. Joo. Ja se on eri asia. Kyllä. Mutta se, että hyö huomaa, että tässä on nyt jotain muuta kuin se, että on vain lihakset kireät. Niin. Koska useimmiten siellä voi olla muutakin ja lihakset kireät, että se on sitten ne, kun ne kompensaatiot aiheuttaa niitä lihasten kireys on seurausta. Niin. Sitten jostain. Niin. Tarvitsetko se useampia käyntejä? Miten se fysioterapeutti? Miten se nopeasti se vaikuttaa koiraan? No se riippuu niin hirveästi siitä tilanteesta taas ja se, että niin kuin... Ihminenhän harvoin yhdellä kerralla selviää, niin sitä tarkoitin vähän verraten ihmiseen esimerkiksi. No jos koirat tuodaan arvioon, niin silloin se on se yksi kerta, todetaan, että kaikki on hyvin. Mutta sitten jos siinä tarvitaan niin kuin terapiaa, niin harvemminhan se yhdellä kerralla menee. Mutta se fysioterapian kesto on kauhean yksilöllistä, että onko se 3 vai 5 vai 10 käyntiä. Että se on. No jos puhutaan niin kuin oppaista, niin varmaan, ja ketä teitä on mulla käynyt, niin kyllä se ehkä semmoisen 5 käynnin väätti on ollut. Että. Ja ne on tullut koulun kautta varmaankin? Vai joo, miten se on? Joo, on, siellä on aina niin kuin, koska se on myös se maksajapuoli. Niin. Mutta sulle voi tulla myös niin kuin, parata ajan myös niin kuin ihan yksityisenä henkilönä, että se ei tarvitse olla niin kuin ihmispuolella tavalla, että ei tarvitse olla lääkärin lähetettä. Ei tarvitse olla lääkärin lähetettä. Et silloin, jos te varaatte mulle koiralle ne ajan, niin sitten teidän pitää niinku vaan neuvotella se, että kuka sen sitten maksaa, että onko se te itse vai tuleeko siihen sitten koulu mukaan. Ja. Mutta yleensä siihen sit tarvii jonkun arvion, että miksi mulle tulee, miksi koira tuodaan mulle. Ja te olette kuitenkin niitä koirienne parhaita asiantuntijoita. Et silloin, jos siellä on joku, että koira ei enää tai opasta tai vedä kunnolla, niin se on jo mun mielestä sellainen syy, että mistä pitää sitten miettiä, että miksi se ei sitä tee. Joo, kyllä. No entäs jos koira vetää liikaa, niin mitäs ongelmia siitä tulee? Vai niin kuin, että... En puhu välttämättä enää edes paniikkivedostakaan, mutta jos sillä on napakkaveto, niin vaikuttaako se, me taidettiin eilen siitä puhua, että se ei välttämättä tee niitä jumeja, mutta niin, siis me tiedetään koireja, joilla on napakkaveto ja ne tuntuu olevan hyvässä työkunnassa vuodesta toiseen ja sitten taas monesti näkee sitä, että varsinkin nuoret koirat alkuun vetää, jolloin jos ei välttämättä koiralle tule ongelmaa, niin saattaa tulla kyllä sitten ihmiselle ongelmaa niinpä. Siinä. Että, joo, koska se on, silloin kun koira vetää, se on aika vahva, että siinä voi sitten itse mennä kyllä nurin, jos on se oma askel ei sovi siihen sen koiran vedon kanssa. Todellakin. Mutta kyllähän se tietysti, että jos se nyt toistuvasti vetää, kun silloinhan se nojaa vielä enemmän sinne eteen. Ja sitten kun teillä on uvaliaat, jossa se panta tulee aika lailla siihen olkapään päälle, niin silloin kun se nojaa oikein vahvasti siihen valjaan siihen etuosaan, niin siinä hauiksen jänne painuu tavallaan sitä hihnaa
valjan hihnaa vasten. Sitä rintaosaa, niin. Sitä etukaarta. Joo, ja se saattaa sitten lähteä ja tekemään sinne hauikseen esimerkiksi jännetulehdusta. Okei. Siis hauikseen. Koiran hauikseen. Missä koiran hauis? No, siinä olkapään edessä. Tavallaan kun koiralla on se kyynärpää on se sinne taaksepäin, niin se on siinä etupuolella sit siitä ylöspäin. Se ylempi, ihan, tavallaan niin kuin, ihan niin kuin meilläkin. Mikä se alaosa on nimeltään sitten? Ennen rannetta, mikä se on sitten? Se on sitten siis on se on sää, niin kuin sääri. Onko se sääri vai? Etusää, tai kyynärvarsi. Niin, kyynärvarsi tietenkin niin. Okei. On ihan hyvä ottaa tämmöisiä ihan... Niin, on varpaat, ranne, kyynärvarsi, kyynärpää, niin. Olkavarsi, olkapää. Sitä mä muistan joskus aikanaan, kun... Mulla silloin... oli tämä koiran hauis vaan uusi. Niin, en mäkään ole sitä tullut ajatelleeksi, mutta aikanaan, kun näkevämpänä mä oon opiskellut hevostenhoitajaksi, niin mä muistan, kun mä siellä koulussa sitten kattelin justiinsa näitä lihaskuvaa ja luurankokuvaa hevosesta ja muistakin eläimistä, niin se on niin kuin hämmentävää tai mielenkiintoista, miten sieltä löytyy ne kaikki samat osat kuin meiltä ihmiseltäkin. Mm. Että ne on vähän muovautunut eri niin kuin tietyllä tavalla vähän optimoitunut eri asioihin, mutta että sieltä hevoseltakin hevonen kävelee keskisormen kynnen päällä, mutta sieltä löytyy jäänteet kaikista sormista ja muista osista, ja että että se tavallaan se niin kuin ranne ja että se polvi, kyynärpää, ne kaikki löytyy sieltä, ne on vaan vähän eri järjestyksessä. Mulla meni pitkään, että mä tajusin, mä rapsuttelin koiraa tuosta etujalkojen välistä, ja siitä mä ajattelin, että mä rapsutan sen vatsaan, mutta se vatsahan on itse asiassa siellä tosi takana. Niin. Joku sanoi, että se on kuule rinta, että se rinta jatkuu vaikka kuin pitkälle. Te voitte ajatella sitä nelijalkaisen eläimen anatomiaa sillä lailla, kun te käytte kontalle. Niin, kyllä. Että tietysti myös saadaan takajalkoja. Tiedättekö, mikä on koiran kinner takajalassa? Onko se se takaosa? Se on se takana, se semmoinen terävä. Joo. Terävä kulma siinä. Se vastaa meidän kantapäät. Se on koiran kantaluu. Siellä on niin kuin akilles. Ja tavallaan, niin kuin, etteikö se suurin ero suunnilleen niin kuin nelirajaisten nisäkkäiden ihmisten välillä, kädellisten välillä on se, että koirilla ja hevosilla ja kissoilla, niillä ei ole solisluuta. Eikö se näin ole? Joo. Että tavallaan lapa, solisluu on meillä se, joka yhdistää rintakehän yläraajan luustoon. Niillä ei ole, niillä se lapa on vaan pehmytkudoksen varassa, kannattelee sitä rintakehaa. Okei, mäpä innostun. Miten nämä takajalan osat muuten menee? Sanot sä nekin vielä? Se niin kuin varpaista ylöspäin. No, siis varpaat. Ja koiran nilkka on siis se kinner. Joo. Sitten ja, siis kun on ne varpaat, missä on ne kynnet, mikä tassu, mikä on koiralla maassa. Räpytä jalka. Ja siitä ylöspäin siihen kintereeseen asti, niin se on meillä niinku, tavallaan sit siihen nilkkaan asti, että semmoisia jalkapöydän luita. Joo. Ja sitten on sääri ja pohjeluu, ja siihen tulee polvi, reisiluu, lonkka ja sitten lantio. Entä siellä takana se semmoinen jännä nahka tai polven yläpuolella tai tämä... Onko tämä se kinner? Miksi sitä sanoo? Siinä niinku on tavallaan se isompi luu ja sitten on se semmoinen ohuempi tämä takana. Takana ylhäällä. Kinner on niinku taaksepäin ja polvi on eteenpäin. Polvi on se, joka tulee melkein siihen mahaan kiinni. Kinner on se, kun polvi on tuolla, joo. Niinpä, toivon. Kinner on se, että kun sä lähdet viemään kättä, jalkaa alaspäin sieltä lonkasta. Ihan vaikka sieltä ylhäältä asti. Joo. Niin sit polvi tuntuu sinne eteenpäin, sitten tulee se semmoinen terävä. Joo, kyllä. Terävä luu, se on se kinner, eli kantaluu. Joo. No ihan hyvä näitä käydä läpi, koska vaikka on käyttänyt koiraa vuodesta 91, mutta kyllä ne välillä nämä ruumiin osat, varsinkin jalkojen, että mikä on mikäkin. No anturat mä nyt oon tiennyt ja jotkut tämmöiset perusjutut, mutta kuitenkin, että... Ja kauhean monet ihmiset sanoo, taputtaa koiraa, sanoo, että kun täällä on näin vahvat nämä pakarat, niin, ja se taputtaa koiran takareittä. Niin, kyllä. Koiran pakaralihakset on itse asiassa siellä niinku hännän edessä, niin, siinä lantion päällä. Niin, joo, kyllä. Ihan sama, jos me käydään kontille maahan, niin meidän pakarat on myös siellä kohti kattoa. Niillä ei ole semmoisia... Meidän pakarat on meidän isoimmat lihakset, mutta
näillä on noin reidet, on ne sitten se vahva ja sitten tietysti selkä varmastikin. Niin. Joo, mutta nämä on niin kuin mun mielestäni aina ollut hyvin mielenkiintoisia asioita. Kyllä, ja mä luulen, että aika moni koirankäyttäjä ei itsekään, tai sitten mä oon poikkeuksellisen hömelö, mutta mä luulen, että nämä on aika monellekin uusia. Mulle ainakin toi hauis tuli ihan uutena. Ei sitä kauhean usein varmaan tulla puhuneeksi, että mäkään en ole koskaan kuullut, että puhuttaisiin hevosen hauiksesta, mutta että kyllähän se sieltä löytyy. On hyvin pitkälti. Meillä on meillä on hyvin yhtäläinen anatomia. Ja. Jokaisen rodulla on ne omat erityispiirteensä. Ja niin kuin lihakset on saman nimisiä. Nyt esimerkiksi tästä hauiksesta puhuttiin, se on latinaksi biceps, eli kaksipäinen. Koirilla se on vain yksipäinen. Okay. Ja silti sitä sanotaan biceps lihakseksi. Niin, koska niiden ei tarvitse tämmöistä kiertoa. Ja se mitä meillä sitten. Ja se on, joo, rakenteet on vähän erilaisia. Niin, kyllä, joo, koska ne on kehittynyt niin kuin siihen tarkoitukseen. Kyllä, just näin. Just näin. Et meillä ehkä just noi yläraajan lihaksisto on hyvin monipuolinen ja kehittynyt, koska me ollaan kädellisiä. Ja sitten taas näillä neliraajasilla, niin ne on paljon yksinkertaisempia ja ne on kehittynyt siihen, että se raaja kulkee lähinnä eteen taakse liikettä. Että siellä ei tarvitse olla semmoisia kiertoja, kun niillä ei ole sitä ote tarvetta sillä tavalla. Mutta sitten jos takapää on kehittynyt paljon paremmin niin kuin semmoiseksi vieteriksi, jotta ne pääsee sitten saa itsensä nopeasti liikkeelle. Mä tähän satuilen kaikkea nyt. Mutta näin. Ja tuosta tuli mieleen, että kun koiran kanssa tekee jumppia, harjoituksia, niin ne harjoitukset täytyisi myös valita sitä koiran biomekaniikkaa ajatellen. Monissa tämmöisissä koiraurheilupiireissä on, kun koiralle sen takapää on vähän semmoinen tuntematon käsite, kun se on se vauhdinantaja, niin harjoitellaan esimerkiksi, että koira on jollain vaikka käännetään pesuvati ylös, niin kuin nuri, mikä se on? Ylös. Ja koiran etujalat on siinä pesuvadin päällä. Ja sitten se kiertää siinä ympyrää takajaloilla. Kuinka paljon koirat kiertää ympyrää kahdella jalalla? Kuinka paljon koira ottaa sivuaskelia? No eipä harvemmin ja varsinkaan harvemmin noin päin. Et yleensä se on se takapää, kun pysyy paikallaan ja etupää lähtee kiertämään. Niin, tai koira ottaa askeleen sivulle, mutta se on askel sivulle. Niin se on askel sivulle, joo. Et ei, niin kuin sivuaskel viereen, askel viereen, askel viereen. Niin ei tanssi, eli opetettu. Niin, mutta miksi opettaa koiralle semmoista, kun sen kroppa ja se ei ole tarkoitettu lihaksesta ei ole tarkoitettu sellaiseen. Niin. Kyllä. Tai yhdessä vaiheessa oli hirveän hieno temppu, kun koira istuu. Joo. Sitten pyydetään sitä nostaa etujalat ilmaan. Joo. Puhuttiin tämmöistä oraavakökötyksestä. Tai kurre. Joo. Se? Joo. Niin ei koiran luusto ole tarkoitettu sellaiseen. Joo. Että se kuormittaa ihan hirveästi takaselkää. Mä oon tehnyt kotona empiiristä tutkimusta. Minulla on löysälonkkainen ja aalonkkainen koira. Täällä löysälonkkainen nousi tuosta noin vaan. Sillä on mikä ongelma ollut siellä, kun se pääsi muljauttamaan ne lonkkansa silleen, että se pääsee. Ja sitä aalonkkainen, joka oppii asiat paljon nopeammin ja temput paljon nopeammin, se katsoi minua, että niin kuin tyhmä, te ei ihan itse. Tämä ei ole koirien homma. En tehnyt sen koomin. Halusin vaan testata. Että. Mutta se on yksi ihan kauheimmista tempuista, mitä me on nähnyt, että koiramaailmassa tehdään. Se on suosittu ja jotkut koirat tarjoaa sitä aika itsekseen. Meillä on tyttären kollia tekee sitä. Mutta tarkoittaako se sitä vähän sitten, että se on, niin kuin voi olla oire siitä, että koiralla on vähän, ei ole ehkä priimat lonkat noin niin kuin sitten työkäyttöön tai tämmöiseen työkäyttöön. Niin, tai siis ylipäänsä se voi olla oire, ei se sitä tarkoita, että kaikilla. Ja ehkä se kevyt rakenteisiin, millä sujuu vähän
Joo, kevyt yläkroppa niin, tai tasaisempi se paino ja kautuminen, niin se on helpompi sitten nostaa se yläkroppa, että bulldogilta edelleen voisi olla vähän liikaa vaadettu. Joo. Mutta mun koirani suhteen niin moni ihmettelee sitä näin niin kuin lonkista puheen ollen. En tiedä, onko se ongelma vai ei, koska mun käsittääkseni tämä on kyllä ihan niin kuin tutkittu, eikä pitäisi olla lonkissa mitään, mutta moni nauraa sitä, kun tämä istuu kuin sammakko. Tämän takajalat sojottaa silleen vähän sivulle tälleen, leviää. Niin semmoisia persoonallisia tapoja istua. Sitä on moni miettinyt, että onko tuolla lonkat ihan kunnossa, mutta en tiedä. Mutta eikö ne tutkita vielä lonkat? Kyllä pitäisi olla. Näin mulle on ainakin sanottu, että on tutkittu, kuvattu lonkat. Että ei pitäisi olla sinänsä mitään ongelmaa, mutta silloin tämmöinen hämmentävä tapa. Kyllähän istutaan myökin kuka mitenkin. Ja siis sille, että niin kuin paljon sellaista niin kuin normaaliin mahtuu tosi paljon. Kyllä. Tai sitten se voi olla vaan sen yksilön, se on jostain syystä oppinut. Esimerkiksi vaikka jos vaikka koiran alusta on liukkaat lattiat, niin kun siinähän ne jalat leviää ihan väkisin, niin se on taas se, niin kun se lihasroolitus oppii, että no näin ollaan, tässä pysyy. Okei, eli se voi kertoa siitä, että Keltsi on lapsukaisena paljon istunut liukkaalla lattialle. Esimerkiksi voi olla sitä. Mistä hännän jahtaaminen kertoo? Jotkuhan tekee sitä aika paljonkin. Pennulla se on ihan normaali, mutta kyllähän se menee nyt taas tuonne käytöspuolelle. No, mutta ne menee semmoiselle mutkalle, kun ne jahtaa sitä häntää. Niin, siis nehän kierii, niin kuin, tai siis pyörii ympäri. Että se on tuommoista, puhutaan tämmöistä stereotyyppisestä käytöksestä, että se on jonkun sortin stressin merkkiä. Okay. Jos semmoista tehdään, niin kuin enemmänkin. Toistuvasti ja semmoisen pakko-pakkoireisena. Niin, ja se tulee vähän semmoisena niin kuin turhauma ja nyt mulla ei ole mitään tekemistä. Pitäisikö sitä kieltää vai miten siihen pitäisi suhtautua sitten? No meillä ei nyt ole semmoista koiraa, mutta kysynpähän nyt vaan tässä. Siis ei aikuisen koiran kuulu kyllä häntä ei jahdata. Joo, okei. Että kyllä ei ehkä, jos se tapahtuu ihan niin kuin tavallaan jatkuvasti, niin kyllä se sitten pitää viedä johonkin arvioon, että miksi, koska ne pentuna leikkii hännän kanssa, mutta kyllä se siinä jossain vaiheessa sitten häviää. Yhteyttä kouluttajaan sitten ehkä. Se menee vähän tänne samaan kategoriaan, kun on niin kuin, koiralla voi olla jotain tapoja, mistä me ajatellaan, että oiku söpöä ja oiku hauskaa, kun se tolleen jahtaa häntäänsä tai aina kirputtaa itteensä tai nukkuu lelusuussaan tai kulkee paljon lelusuussaan. Niin siellä voi olla joku niin kuin psyykkinen stressiongelma tai se voi olla, just on ollut näiden lyhytkuonosten koirien kanssa tästä puhetta, että se, että nukkuu lelusuussaan voikin olla merkki siitä, että hengitystään helpottaakseen ne pitää jotain suussaan nukkaa. Että tavallaan niin kuin joskus kannattaa katsoa niitä tapoja kriittisesti, mutta toisaalta meillä on sinänsä hyvä tilanne, kun meidän koirat on kuitenkin, ne on käynyt jo semmoiset terveystarkastukset läpi, niiden pitää täyttää tietyt kriteerit rakenteellisesti, terveydellisesti ja myöskin henkisesti, jotta ne on päässyt koulutukseen ja jotta ne on päässyt koulutuksesta läpi. Ja meillä on myöskin tämä hyvä puoli, että meillä on nämä opaskoirakoulut ja opaskoirakouluttajat meidän tukena siellä. Että jos meille tulee ongelmatilanteita, niin me voidaan kääntyä meidän koulun puoleen ja pyytää sieltä apua ja tukea. Mutta että sitten on myöskin hyvä pyrkiä järjestämään semmoinen turvaverkko tai tukiverkko itselleen. Ja että on niitä tosi hyvä, kun sä sanoit siitä. Ja nyt meillä on erittäin, erittäin hyvä syy tehostaa tätä peesareiden hankintaa. Peesarithan on näitä vapaaehtoisia ihmisiä, jotka kulkee koirakoiden perässä lenkeillä. Reittejä opitellessa ja silleen. Niin, reittejä. Mutta meillä on aikamoinen peesaripulakin. Mutta se, että olisi hyvä, että olisi tämmöinen tukiverkko, että voitaisiin luottaa, että saadaan niin kun näkeviä ihmisiä katsomaan, että kaikki on hyvin. Mutta ehkä siinäkin sitten on se semmoinen oma lähitukiverkko, että vaikka esimerkiksi ystävät, jotka säännöllisesti näkisivät sitä meidän koiraa, tai sitten vaikka, että pystyisi järjestämään sitä
vaikka esimerkiksi, että joku viikoittain kävisi käyttämässä hihnahölkkälenkillä sitä meidän koiraa, jotta se saisi sekä päälleen vaihtelua että vähän sitten niin fysiikalleen vaihtelua. Niin tämmöisiä voi olla hyvä mieltä, miettiä. Että tämmöinen lemmilenkki viikoittain vai kuin usein? Tai onko niin kuin... Siis kyllä koiran kuuluisi päästä päivittäin tekemään, mutta se, että ei tarkoita sitä, että nyt se ihminen lähtee hölkkäämään ja koira siihen mukaan, vaan se, että se ihminen kävelee reippaasti ja koira pääsee siinä jolkkaamaan. Mm. Ja tämä hyvin paljon parjattu fleksi, niin kuin sanoin, että fleksiä pitää osata käyttää, että se koira, ei ole tarkoitus, että se koira sinkoilee tien laidasta toiseen fleksissä. Ja joku mopo ajaa siihen. Niin, ja tai syöksähtää vastaan tuli. Niin, tai että koira päästetään juokseen niin kuin täysille ja sitten se törmää siihen 5 metrin päässä siihen, kun se fleksi ysähtää vasten. Mutta se antaa sitä liikkumavaraa koiralle pikkusen enemmän ja sallii niin kuin vähän sitä tempon vaihtelua sille koiralle. Et valitettavasti tämä ei ole niin kuin meillä vaskoiran käyttäjille läheskään aina mahdollista tämmöinen ihannetilanne, että päivittäin koira pääsee jolkottelemaan. Mutta tässä me saadaan sulta hyviä eväitä, että mihin suuntaan ja mitä se koira niin kuin tavallaan tarvii, että jos mahdollista, niin sit voi aina silloin tällöin ainakin järjestää semmoisia. Ja nämä on niitä ihannetilanteita. Mutta edes jotain. Kyllä. Et onhan opaskoiran elämä kuitenkin vaihtelevampaa kuin tämmöisen kotikoiran, joka käy vaan iltaisin, tai aamuisin ja iltaisin ne treenit tai lenkit tai mitä nyt sitten käykään, mutta joutuu olemaan tosi paljon yksinään. Että onhan tässä paljon hyviäkin puolia tässä. On. Ja se on, et kyllähän koira on laumaeläin ja sille lauman muodostaa jo se yksi ihminen esimerkiksi. Niin. Ja se, että opaskoira, työkoira saa olla sen ihmisen kanssa. Ei nyt ehkä ihan 24/7, mutta kuitenkin. Niin sehän on ihan huippujuttu. Niin. Että tosiaan kotikoira saattaa päästä ehkä tunniksi päivässä yhteensä lenkille. Niinpä. Ja siitäkin, sit kun katsoo noita koiran ulkoiluttajia, kun ne räplää kännykkää siinä, ettei ne ole siinäkään läsnä. Niinpä. Kyllä. Mitä sanoisit koirakavereista, kuinka tärkeitä ne on? Monillahan on se yksi opaskoira per talous. Mutta. No sekin riippuu niin koirasta että Mutta semmoista koiramaista liikuntaa, tarkoitan vähän semmoista riekkumista. Leikkimistä muiden koirien kanssa, niin miten tärkeänä pidät? No sellaisille koirille, joilla ne koirakaverit on tärkeitä, niin se on tietysti tärkeää ja olisi ihana, jos pääsis. Mutta kaikki huomaa selvästi välillä, että mä oon ainakin huomannut sen, että jotkut koirat on niin kuin silleen, näin, jee, kaveri. Ja sitten sama koira jonkun toisen koiran kanssa ei mitään kiinnostusta mitenkään leikkiä. Joo, koiralla toimii kemiat samalla kuin me ihmisillä. Todella. Niin. Mutta se on kiva tai se ei ole kiva. Niin, että se ei ole silleen, että joo, tuolla on toinen kaveri, että päästetäänpä se leikkimään ne nyt keskenään. Että sitä ei todellakaan voi sillä lailla katsoa, vaan se täytyy sitten myöskin ihmisten sitten vähän katsoa, että onko niitä järkevä pistää, että onko siitä pitää hyötyä vai onko siitä potentiaalisesti riskiä. Tai ihanaa, nyt mun koira pääsee leikkimään muiden kanssa. Se vaan nuohoo ja etsii ruohoa ja muut koirat siellä juoksee. ei kaikki koirat tarvitse. Se on vähän kuin lasten kanssa, että ei pidä olla niitä virikkeitäkään nyt ihan niin hirveästi koko ajan. Niin ja se, että mikä on, koirat on yksilöitä hekin, heillä on omat luonteenpiirteensä. Niin mennä sen koiran mukaan. Että sellainen koira, joka ei tykkää leikkiä, niin ei sitä tarvitse pakottaa leikkimään. Kai se sitten rentoutuu kuitenkin. Niin, kukin tavallaan. Mä oon tässä lunttaillut kelloa aina välillä ja rupeaa semmoista tiukku näyttämään, että pikkuhiljaa lopettelee. Mutta onko sulla, Kirsti, tämän keskustelun perusteella nyt mitään, vielä jotain, mitä sä haluaisit sanoa meille opaskoiran käyttäjille, antaa vinkkejä, neuvoja tai sitten vaikka kertoa koirista, mitä ei ole tässä vielä tullut esille. Me ollaan aika laajasti keskusteltu sinne ja tänne ja tonne. Työkoiran hyvinvointi. Niin, teillä on hirvittävän upeat
työkaverit, työkalut. Et kyllä me sydämestäni toivon teille kaikkea hyvää koirille niin kuin hyviä työvuosia ja hyvää elämää. Et se on, teen aika paljon työkoirien kanssa ja mulla nousee joka kerta kylmät väreet ja karvat pystyy, kun me näen sen, niin kuin sen työparin, sen yhteyden. Se on niin. Siihen maailmaan ei mahu mitään muuta väliin silloin, kun te olette yhdessä koiranne kanssa. Se on niin upean näköistä. Se koira vielä nauttii siitä työssä. Niin, parhaassa tapauksessa. Niin, kyllä se nauttii. Ja silloin kun, siis koirahan tekee mielellään asioita silloin, kun sen palkka on kohdillaan. Ihan niin kuin me ihmisetkin. Kyllä me pitää saada se kohtuullinen korvaus siitä meidän työstä, mitä me tehdään, tai ihan kovin kauan ei niin kuin nappaa. Niin, mutta sekin, että mikä on millekin koiralle se palkka, niin sen hyvin määrittää, että mikä on hyvä palkka. Että joillekin riittää hyvän sanaa ja toiselle joku muu. Mutta se, että työkoiran täytyy olla ja sen hyvästä fyysisestä kunnosta täytyy pitää huolta, jotta sen se työkunto ja työinto ja motivaatio säilyy yllä. Että ihan se ei ole automaatio, se pitää ihan niin kuin meidän ihmisen terveys, meidän pitää vaalia terveyttä ja hyvinvointia, niin sama koskee eläintäkin. Ja siinä on varmaan se, että se näkevän ihmisen arviointi, sekä sitten se, että itse tunnustellaan välillä sitä. Sitähän voi mennä päivästä toiseen silleen, että syöttää, käyttää lenkillä, antaa sen levätä ja muuta, mutta se, että sitä kannattaa aina välillä varmaan sillä lailla arvioittaa tutuilla. Tai. On, ja niin kuin kaikki tuolla niin kuin tulee joku muutos, että vaikka ei nappaa nyt lähteä, niin ei tarvitse mitään paniikkinappulaa painaa heti. Katsoa, miettiä vähän, että onko tässä nyt jotain tapahtunut, katsella päivä kaksi. Että jos se on toistuva, jos se kestää, niin kuin, tai sitten miettii silleen, että hetkinen, että milloin se on tehnyt jotain, kuinka se on ollut tällainen, että lähtee vähän kelaamaan sitä, että niin se on siviilikotikoirankin omistajat, että me kysyn, että venytteleekö koira. Niinpä, toi olikin hyvä. Joo, tai no, ei itse asiassa ole tullut ajatelleeksi, että venyt, kai se nyt venyttelee. Sitten ne on käynyt muutaman kerran ja sitten ne tulee sanoa, että kuule, nyt mä tajun, kun se koira on ruvennut venyttelemään, niin ei se ole tehnyt sitä pitkään aikaa. Että se venyttely on yksi semmoinen, mikä on kans jää helposti pois silloin, kun on joku häikkä. Toi oli hyvä. Toi on just semmoinen. Pitääkö sen venytellä molempiin suuntiin? Totta kai. Siis etujalat, takajalat. Niin. Sanotaanko, että meidän koirat osaa parhaiten nämä joogan perusliikkeet, alaspäin katsovan koiran ja ylöspäin katsovan koiran. Eli toisessa takajalat venyy pitkäksi taakse ja kuono on ylhäällä ja toisessa sitten peppu on ylhäällä. Ja sitten ravistellaan päästä häntään. Mutta jälleen kerran siinä on just se, että me ollaan niitä, kun me seurataan niitä päivittäin, niin me huomataan ne muutokset, mutta toisaalta sitten, koska me seurataan niitä päivittäin, sitä helposti sokeutuu sille. Että kun joku esimerkiksi tapa pikkuhiljaa jää pois. Joo. Että kyllä mäkin tässä rupesin miettimään, että milloin tässä on viimeksi etupäätä venytelty tuo koira. Niin, kun ei se saata, kun mäkään en näe mitään, niin mä en välttämättä huomaa sitä. Että mun pitää sitten järjestää semmoinen tilanne, että aamullakin kun se tulee mua tervehtimään, niin mä vähän kattelen, pistän käden siihen selkeä, että venytteleekö se. Että mulla saattaisi vaan jäädä huomaamatta se, jos mä en tiedä, että mun pitää silloin tällöin tarkistaa, että just tommoisissa tilanteissahan se venyttelee helposti. Sitäkin voi ehkä yrittää myöskin kannustaa sit koiraa vähän niin kuin opettaa sitä, että kehu, että olipa hyvä venytys. Ja jos sen saa vaikka opetettua sille, niin sekin voi olla vähän semmoinen hyvä jumppa. Ja tavallaan niin kuin se, että me voidaan opettaa koirille juttuja, mitkä voi toimia vähän tämmöisenä jumppana. Sä mainitsit siitä aikaisemmin, että niissäkin kannattaa sitten ehkä jonkun kanssa keskustella, että mitkä on hyviä jumppajuttuja ja mitkä ei, vähän niin kuin koirakohtaisesti, niin voidaan niitä, ja myöskin sitten se, että kun me rapsutellaan niitä koiria, niin se ei ole vaan sitä, että koira tykkää, kun on kiva rapsutella, koska samalla kun me rapsutellaan niitä, niin me voidaan tunnustella, että onko siellä arkoja paikkoja, onko siellä jotain ongelmia, ja tuntuuko se koira symmetriseltä molemmin puolin, eli asioilla, niin kuin me voidaan tehdä monia asioita
jotka tekee sekä hyvää päälle että sitten kropalle sille koiralle. Ja sitä kautta saadaan seurattua myös sitä. Ja mähän tutkin, onko koira tyytyväinen, että onko sillä lämpimät korvat ja lämpimät tassut. Että jos tassut on semmoiset vähän haisee kitkeriltä ja vähän viileet, niin sillä on joku stressi tai kuono on kuiva, vaikka sen kuuluisi olla märkä, niin sillä on jotain vähän semmoista. Oman koiran kun oppii tuntemaan, niin sitä tällainen niin kuin nuhkii ja tunnustelee vähän sillä tavalla. Haju kertoo myöskin koirasta, että kun ne rupeaa stressaamaan tai on sairaita, niin niiden haju saattaa muuttua voimakkaasti. Nämä on niitä temppuja, mitkä sitten ehkä meille näkövammaisina tulee helpommin, kun huomataan semmoisia. Joo, pystyy käyttämään eri aisteja siinä. Niin, kyllä. Joo. Unikoiran tuoksu ja tassuhien haju, tämmöisiä käsitteitä meillä. Se on hyvä popcorni silloin, kun se on parhaimmillaan. Joo, se tassu tuoksuu popcornille mun tuoksu, mielestä. Ja jotkut koirat tuoksuu, niin kuin se perustuoksu on aika voimakas. Joo. Mä en oikein tiedä, mikä mun koiran päälaki siinä on. Myskiä vähän semmoista. Voi olla, että se on myskiä. Tai joku mäkikuusama. Tosiaan mä en tiedä, mikä on mäkikuusama. Sillä on tosi voimakas se tuoksu, niin kuin se perustuoksu. Niin, näin. Mutta mä luulen, että me ollaan käsitelty aika laajalti nyt tätä aihetta. Ja suutakin on vähän rupeaa kuivaamaan tässä näin. Niin... Tosi ihana oli, kun pääsit tulemaan tähän meidän kanssa. Kiitos, kun kutsuitte. Tämä oli tosi hauskaa. Musta on kiva tehdä yhteistyötä. Joo. Kiitos, Kirsti. Et älkää epäröikö ottaa yhteyttä. Mä luulen, että tämä on antanut monille ja miettimisen aihetta ja sitten ehkä jossain määrin jopa toiminnan aihetta tavalla tai toisella. Ja mä toivon, tai että tyytyväisyyden aihetta niin, toisaalta. Ja mä toivon, että tämä nettiradiolähetys on ollut niin kuin huviksi ja hyödyksi meidän kuulijoille. Oli sitten opaskoiran käyttäjiä tai peesareita tai kouluttajia tai hoitoperheitä tai keitä tahansa opaskoira-asiasta kiinnostuneita. Ja mä kiitän omasta puolestani näin.